Tervetuloa mukaan Digivisio 2030-hankkeen digipedagogiikan koulutukseen. Tämä sarja saavutettavuuden, inkluusion ja yhdenvertaisuuden tukeminen jatkuvan ja joustavan oppimisen tarjottimen koulutustarjonnassa. Ja tässä jaksossa keskitymme näiden teemojen määrittelyyn ja merkityksiin. Minä olen Outi Wallin Tampereen ammattikorkeakoulusta. Ja minä olen Riikka Järvinen Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulusta. Tervetuloa mukaan. No niin, lähdetään käyntiin. Digivision taustalla on vahva ajatus siitä, että oppijajoukko on erittäin moninaista. Opiskelijaksi korkeakouluun voidaan päätyä monen polun kautta ja puhutaan oppijaprofiileista ja siitä, että oppijoiden toiveet ja tarpeet ovat erilaisia. Oppijoiden elämäntilanteet vaihtelevat ja oppijat tulevat erilaisista taustoista. He voivat edustaa esimerkiksi eri etnisiä ryhmiä tai heillä voi ilmetä oppimisvaikeuksia. Koska oppijat ovat moninainen joukko, tulee se huomioida muun muassa opetusjärjestelyissä, ohjauksessa, vuorovaikutteisuudessa ja yhteisöllisyydessä. Tästä hetken päästä lisää. Totta, oppijoiden joukko on eri tavoin moninaista. Asiaa voisi miettiä esimerkiksi oppija- ja toimintaprofiilien kautta. Oppija voi olla esimerkiksi nuori tutkinto-opiskelija, jatko-opiskelija, itsensä sivistäjä, työelämän tarpeista opiskeleva tai esimerkiksi alaa vaihtava. Nämä oppijat voivat tulla opiskelemaan erilaisin odotuksin ja tarpein. Toisaalta sama oppija voi myös olla elämänsä aikana useassa eri toimintaympäristössä ja siten oppijat tulevat hyvin monin eri taustoin, kokemuksin, motivaatioin ja monenlaisilla persoonilla opiskelemaan. Lisäksi monia muita käyttäjäryhmiä, jotka voidaan ehkä nähdä läpileikkaavana suhteessa edellä mainittuihin oppijaryhmiin. Mukana voi olla kansainvälisiä oppijoita, joilla on neurologisia erityispiirteitä, lukihäiriötä, ehkä liikunta- ja aistirajoitteita tai kulttuuri- tai vähemmistöryhmiin kuuluvia. Voidaan ajatella, että esimerkiksi kansainvälinen oppija voi tulla tekemään ensimmäistä tutkintoaan tai opiskella työelämän tarpeeseen. Ja samanaikaisesti voi myös olla oppimisen haasteita tai rajoitteita. Kyllä. Pidetään oppijoiden moninaisuus mielessä ja lähdetään pohtimaan tarkemmin saavutettavuutta, inkluusiota ja yhdenvertaisuutta. Mitä tämä saavutettavuus oikein tarkoittaa ja miksi se on niin tärkeää? Oikeastaan ajatuksena on se, että mahdollisimman moni käyttäjä voi käyttää verkkopalveluita mahdollisimman helposti. Tämähän perustuu lakiin digitaalisten palveluiden tarjoamisesta ja EU:n saavutettavuusdirektiiviin. Ja näiden tavoitteena on varmistaa, että monenlaiset käyttäjät, myös toimintarajoitteiset tai vammaiset, voivat näitä palveluita käyttää. Opetuksessa lain vaatimukset koskettaa myös opintojaksojen sisältöjä, eli julkiset ja toistuvassa käytössä olevat opetusmateriaalit tulisi olla myös saavutettavassa muodossa. Jos sitten mietitään saavutettavuutta ja esteettömyyttä, niin näitähän käytetään usein rinnakkain. Esteettömyydellä tarkoitetaan erityisesti fyysiseen ympäristöön liittyvää helppokulkuisuutta ja toimivuutta. Esimerkiksi sitä, että ympäristöissä, tiloissa, rakennuksissa on helppoa ja turvallista liikkua, vaikka liikkuisi apuvälineillä. Sitten saavutettavuudella tarkoitetaan etenkin digipalveluihin liittyvää esteettömyyttä.
Siinä ajatuksena on, että monenlaisten ihmisten on helppo käyttää verkkosivuja ja niissä olevia sisältöjä sekä liikkua digiympäristöissä helposti ja sujuvasti. Kyllä, paljon näkökulmia ja kenelle tämä saavutettavuus tai saavutettavat palvelut on tosi tärkeitä? No kyllähän saavutettavuus on kaikkien etu erilaisuuksista huolimatta, mutta etenkin henkilöille, joilla on esimerkiksi näkemisen, kuulemisen, liikkumisen tai hahmottamisen haasteita. Kaikki voivat käyttää digitaalisia palveluita ja liikkua siellä helposti ja turvallisesti ilman, että palvelua rakennetaan heille yksilöllisesti ja jälkikäteen. Esimerkiksi videoiden tekstitys auttaa kuulovammaisia ja vaikkapa matkustavia henkilöitä, videoiden ääniraita näkövammaisia tai muita audiosisällöstä hyötyviä käyttäjiä. Selkeät ja yksinkertaiset sisällöt on aina kaikkien etu, mutta erityisesti henkilöille, joilla on ehkä lukemisen ja hahmottamisen haasteita, maahanmuuttajataustaisille tai muuten tottumattomalle digipalveluiden käyttäjälle. Kun tämä on näin tärkeä asia, niin mitä sitten tulee ottaa huomioon opetuksessa ja oppimisessa? No, saavutettavuushan on paitsi teknistä saavutettavuutta, niin myös selkeyttä ja ymmärrettävyyttä. Esimerkiksi tämä suunnittele kaikille periaate, UDL, niin siinä huomioidaan monenlaiset käyttäjät jo suunnittelussa. Eli suunnitellaan palvelu, mikä on helppokäyttöinen kaikille, monenlaisille käyttäjille eri taustoista riippumatta. Ja tärkeäähän tässä on se, että monenlaisia oppijoita huomioidaan jo opetuksen suunnittelussa. Esimerkiksi miten opetusta toteutetaan, miten alustalle pääsee ja sisältöjä päästään käyttämään. Onko digitaalinen ympäristö selkeä, johdonmukainen, turvallinen, millaisia ja missä muodossa materiaaleja ja menetelmiä, ehkä suoritustapoja valitaan ja miten ohjauksen ja palautteen antamisen valinnat valitaan. Ja usein tässä yhteydessä saatetaan puhua myös inklusiivisuudesta. Miten tämä inkluusio sitten liittyy saavutettavuuteen? Inkluusio on kyllä laaja käsite ja sillä tarkoitetaan muun muassa oikeutta osallistua yhteiskuntaan ja yhteisöihin. On tavallaan sitä, että ihminen voi olla aktiivinen ryhmässä ja yhteisöissä. Koulutuksessa tämä merkitsee muun muassa sitä, että oppimisen ja osallistumisen esteitä poistetaan samoin kuin saavutettavuuden ajatuksessa. Eri henkilöille tämä tarkoittaa eri asioita ja tärkeää inkluusiota ajatellen on kuulua ryhmään ja saada riittävästi tukea ja niitä yhdenvertaisia mahdollisuuksia ja osallisuutta oppimiseen. On yksinkertaisesti huomioitava oppijan etu. Organisaatioiden tasolla inkluusio liittyy muun muassa moninaisuuden arvostamiseen ja inkluusio on aina koko koulun asia, asenne ja toimintatapa. Eräs mielenkiintoinen näkökulma on vaikkapa kulttuuritietoisuus, jossa esimerkiksi opettaja tiedostaa, kuinka hänen oma kulttuurinsa näyttäytyy opetuksessa ja ohjauksessa, ja toisaalta kuinka oppijan oma kulttuuri on myös mukana tilanteessa. Lähtökohtana on siis yhdenvertaisuus, ei erilaisuus, ja pyrkimys taata kaikille laadukas koulutus ja elinikäiset oppimismahdollisuudet. Tähän näkökulmaan löytyy hyvä tieto esimerkiksi YK:n Agenda 2030 kestävän kehityksen toimintaohjelmasta. Mainitsit äsken yhdenvertaisuuden. Mitä sillä sitten tarkoitetaan? Yhdenvertaisuuden ajatuksena on edistää tasa-arvoa ja ehkäistä syrjintää. Tätä ohjaa vahvasti lainsäädäntö, esimerkiksi Suomen perustuslaki ja yhdenvertaisuuslaki. Yhdenvertaisuuden mukaan ihmisiä ei saa kohdella epäedullisesti jonkin henkilökohtaisen ominaisuuden,
vaikkapa ikä, kansalaisuus, mielipide, sukupuoli perusteella. Yhdenvertaisuuslaki velvoittaa oppilaitoksia laatimaan esimerkiksi toiminnallisen tasa-arvosuunnitelman ja huomioimaan sen kaikessa toiminnassaan. Tällainen toimintasuunnitelma täytyy myös arvioida ja ryhtyä toimenpiteisiin yhdenvertaisuuden edistämiseksi. Tämä syrjintä on niin kuin vaikea asia, koska se voi joskus olla suoraan välitöntä tai joskus välillistä. Esimerkiksi joku peruste tai käytäntö saattaa henkilön epäedulliseen asemaan hänen henkilökohtaisen ominaisuuden perusteella. Koulutuksessa tämä voi ilmetä kiusaamisena, ilmapiiriongelmana, ohjauksen tai vaikkapa opetuksen arviointitapojen eriarvoisuutena. Tätä ei kuitenkaan pidä sotkea esimerkiksi erityisen tuen piirissä tarjottuun tukeen. Yhdenvertaisuus lähtee kyllä siitä, että miten organisaatiossa puhutaan näistä asioista. Kohdellaanko koulun henkilökuntaa yhdenvertaisesti ja arvostavasti, ja että miten koulun ilmapiiri näkyy opetuksessa ja koulun toiminnassa. Opettajilla ja henkilökunnalla laajemminkin on syytä olla valmiuksia tunnistaa erilaisuudesta johtuvia haasteita ja myös kykyä ratkaista ne oikeudenmukaisesti. No, jos yhteenvedonomaisesti vielä kerrattaisiin, niin mitä asioita olisi hyvä muistaa näistä teemoista? Olemme isojen ja moniulotteisten asioiden äärellä ja näitä on syytä pysähtyä organisaatioissa pohtimaan aika ajoin. Lähtökohtana toiminnassa on moninaisten oppijoiden etu ja siitä sitten niin lähdetään eteenpäin arjen toiminnassa. Opettajien ja henkilökunnan on huomioitava, että esimerkiksi opetusmateriaalit ja toimintaympäristöt, joissa oppiminen tapahtuu, että ne tukee oppimista. On huolehdittava toisaalta myöskin henkilökunnan osaamisesta näiden asioiden suhteen sekä asenteellisella että hyvin konkreettisella tekniselläkin tasolla. Koulutusorganisaatioiden vastuulla on sitten ylläpitää tätä myönteistä ilmapiiriä, arvostavaa asennoitumista ja luoda ohjeet, opetusta ja tukea myöskin henkilökunnalle, jotta sitten saavutettavuus, inkluusio ja yhdenvertaisuus näkyy siellä meidän arjessa. Tämä on kaikkien asia. Tämä oli kyllä mielenkiintoinen avaus. Toivottavasti tämä keskustelu avasi näkökulmia saavutettavuuden, inkluusion ja yhdenvertaisuuden huomioimisen korkeakouluissa. Ja lähdetään näitä kohti kouluissamme. Kiitokset. Kiitos.